Avustajat jäästää ensimmäinen erä. Mika etumaista. Ala aina aloitteita. Anna etumaista, älä odota. Anna pari etumaista. Ota aloitteet. Anna nyt purtavaa sille vähän. Osumaksi. Oma etäisyys. Älä mene liian lähelle. Karkat osumat. Hyvä väpää. Nuuhki sillä vasurilla. Oikein pitäisi lentää vasemman yli. Oikein. Etumaista. Tiedä pois sieltä keskelle kehää ottelee. Haistele sille etumaisella. Tarkan suojaus. Omat lyönnit. Oma aloitus. Näin saa. Aivan täytyy vaikka kans tapaa. Hän on liian helpolla tulossa. Mika, käytä etumaista. Oma aloiteta. Jatka alhaat ylös. Heti kuittaamaan kun kaveri on lyönyt. No. Heti kuittaa. Jalat tekee pois. Mika, oikealla menet sen vasemman imuun. Rennosti vaan. Etäisyys. Mika, pysy siinä, pommita siinä vaan takaisin. Etäisyys. Se arvostelu mulla se. Joo. Loppuun asti vaan. No lyötävä lyhkä nyt suorat vastaan. Noin. Oikein perään. Lähde se vasuri imu oikealla. Loppuun asti taas. Loppuun asti. Noin. Loppuun asti yritä. Etäisyys. Loppuun asti. Käytä vasenta, Mika. Nuuhki. Loppuun. Noin. Ja lisää sieltä. Noin. Ja heti siinä. Noin. Heti kuittaamaan. Ja oikein perään. Hyvä väpää. Noin. Pysy etäisyys. No, pysy siinä. Älä jäsnittelemaan. Tiedä pois. Älä inne kiinni. Vastaan. Hyvä väpää. Loppuun asti asennetta. Osumaa, hyvä. Pidä etäisyys. Pommita. Anna mennä vaan. Köitä. Tämän ottelun voittaa tuomariin 3-0. Sinisen kulman Mika Syyvinki.